Vittu mä en tiedä missä hän veke. Siis ihan sikapimeetä. Vittu. Vittu kohta on jossain varikolla. Sanotaan kuskille. Eikö nyt mä näen hei? Eikö tossa on grilli? Siis mitä helvettiä? Vähän matkaa vielä ja sit jäähän veke. Joo. Tuo grillillä oli sellainen kondit. Muistut sä? Vittu! Vittu katso hei. Täällä on joku hanska. Mitä vittu? Voi vittu joku unohtanut. Mä vien nää kuskille. Hanskat. Mie pidän vissiin liian kuumalla. Ei vittu pakko vetää yksi rööki. Okei. Oi. Thanks. Kato vittu, duo pönstiks vittu. Tänään. Tonight, vittu. Anna mulle tulta vielä, hei. Tai syöt sun. Thanks. Ota tää, hei. Ei vittu, hei, autokone tulee tasatunne. Nyt on enää 6 minsa aikaa. Nyt vee äkkiä. Ja rannekkeet. Ota rannekin mukaan. Thanks. Jaa. Vittu suihkuu ennen uintia. Vittu nyt kastu letti. Mä en kastele. Ei viitti uudestaan laittaa. Nää. Meet näin. Niin ei kastu letti. Näin. Ai jotenkin, joo. Ai siis näin. Joo. Vittu suihku ilman uimapukua. Vittu! Vittu mä en ainakaan ota vekeä. Vittu peinuta hei tällainen, niin sit vesi menee niinku tänne alle. Niin näin vittu. Joo. Hyvä idea. Thanks. Hei nyt liukumekee. Hei, Vittu kato mikä ränni. ei vittu, ei ehitä. Aallot tulee tasatunnein, siis eka aaltoihin. Hei otetaan vaahtomuovit. Vittu, kello on jo 3 minsaa yli. Vittu! Hei valvoja! Hei autoja! Vittu autoja! Vittu aaltoja, vittu! Hei, nyt me tulee. Ootko valmis? Tosi kirjaa. Älä roiskuta vittu! Lopeta! Vittu nyt loppu! Vittu hei, älä töni siinä. Anna mä meka. Vittu mikä kauru. Pitää mennä istuvilteen. Vittu et tuu sit heti perään. No vittu, miten voi olla loppus kastumat, kun menee pinnalle? Vittu jarruta! Vittu et tuu sit heti perään. Vittu kiva mennä, kun kaveri pamahtaa suoraan lapaan. Thanks. Vittu!
Vittu, mä sanoin, että tuu heti perään. Vittu, Sari. Vittu, mä en halua mennä tonne. Tuolla kato vittu lettikastu. Tuolla on tommonen jyrkkä kaarre. Ai vittu. Kävellään. Kävellään. Koulussa ei saa nousta seisomaan. Huomio! Ei kävelyä koulussa. No vittu, kontataan. Niin. Ai vittu, sieltä tulee. Vittu! Vittu! Ai! Vittu, kun meni läheltä. Vittu, ette tuu sieltä nytte! No vittu, kuitenkin tulee joku. Vittu, mennään tästä laidan yli. Roikutaan tuolta toisen puolella. Hyvä idea. Ready? Ready. Huomio! Ei yli koululainen. Huomio! Ei yli laittojen. Vittu. Oi perse! Thanks. Perse nyt nimittäin kastuu letti! Ready? Ready? Vittu, ihan ihme, ettei kastunut letti, vaikka hypättiin. Nee. Vittu, tää höyryy. Niin. Vittu, lähdetään menee. Muuten kastuu letti. Vittu, vetäis tähän jäsket ja kokikset. Okei. Vitu makeet olla täällä. Katolks mun silmällä meikki? Ei oo. Onks mulla? Ei oo. Hyvä. Kato, ei viiti kokonaan uudestaan laittaa. Ei vittu, hei aallot käynnistyy. Voi vittu. Voi vittu. Voi vittu. Voi vittu. Voi vittu. Vittu. Vittu! Vittu, nyt ne menee. Vittu! Vittu, nyt mennään. Vittu, nyt mennään vittu. Hei, mennäänkö vielä roomalais-virolaiseen? Roomalais-iiriläiseen. Niinhän mä sanoin, vittu. Vittu mennään vaan. Okei. Eikö vittu sä oot täällä? No, vittu, nyt on letti vähän kostee. Niin. Hei, ei mennä enää suihkuun. Vittu koko letti kastuu. Ei mennä, mennään veke. Joo. Pitäisikö? No kai se on pakko vittu. Pitäisikö tänään laittaa ihan kultaiset luomet? Laita vaan. Sulla on vielä aika naturel toi meikki. Niin. Kun ei aina huvittaisi olla niin kuin ladylike. Yleensä joutuu olemaan sillä hillitty. Yksi Jammu sanoi kerran tosi hyvin. Se sanoi, että heittää nyt tuulee. Mitä vittua se niinku tarkoitti? No se tarkoitti sitä, että pitää niinku uskaltaa elää. Tosi hyvin sanottu. Thanks. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, illan esiintyjä, kaksi kaunista leidiä huiluineen, tuo taidokas Duo Pumpsticks.